Israel, hoivattiin. Yliopisto Helsinki, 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 Israel, hoivattiin. Me ollaan tosiaan Students for Palestine -liikkeen kanssa tullut tähän Portanian aulaan, asetuttu tähän osoittamaan meidän solidarisuutta kaikille palestiinalaisille, jotka on kärsinyt tässä useamman kuukauden ajan Israelin harjoittamasta kansanmurhasta sekä vuosikymmeniä kestäneestä asuttajakolonialismista ja apartheidista. Ja me ollaan myös osallistumassa tässä tähän kansainvälisen opiskelijoiden solidarisuusliikkeeseen Palestiinan kanssa, joka on nyt erityisesti Yhdysvalloissa ollut hyvin aktiivista viime viikkojen ajan. Olen toisaalta hyvin inspiroitunut siitä, että miten opiskelijat ja myös osa tutkijoista on tavallaan uskaltanut nousta vastarintaan ja vaatimaan boikotteja ja sanktioita Israelia vastaan ympäri Yhdysvaltoja, mutta toki myös niin kuin järkyttynyt siitä, että miten yliopistot on tähän reagoinut kutsumalla poliiseja kampuksille, militarisoimalla kampuksia, hiljentämällä ja harjoittamalla repressiota opiskelijoita kohtaan, pidättämällä tutkijoita, jopa kutsumalla kansalliskaartin, kuten Austin Texasissa on nyt tapahtunut. Ja onhan ne niin järkyttäviä kuvia, mutta samaan aikaan niin osoittaa myös sen, että minkä takia solidarisuusliike on niin tärkeää ja minkä takia kampukset on myös tärkeitä poliittisen aktivismin paikkoja. Me ollaan myös täällä vaatimassa, että Helsingin yliopisto osallistuu palestiinalaisten vaatimaan akateemiseen boikottiin ja purkaa omat kytköksensä israelilaisiin yliopistoihin. Minkälaista yhteistyötä nyt Helsingin yliopistolla on Israelin suuntaan? Joo, no näitä on kahdenlaista. Eli ensisijaisesti mitä me vaaditaan on, että Helsingin yliopisto purkaa sen vaihtosopimukset Tel Avivin yliopiston kanssa ja hebrealaisen yliopiston kanssa. Nämä on tällä hetkellä jäädytettyjä, mutta ne on jäädytettyjä sen takia, koska siellä on korkea niin kuin turvallisuusriski. Ja näistä yliopistoista edelleen sallitaan opiskelijoita tänne Helsingin yliopistoon, jota me vaaditaan, että nämä pysyvästi puretaan. Ja toisekseen Helsingin yliopisto tekee yhteistyötä israelilaisten yliopistojen kanssa 14 eri EU-rahoittamassa projektissa. Joten nämä on ne kaikista keskeisimmät. Jos on opiskelija, niin toki tervetullut mukaan liikkeeseen Students for Palestine, niin kannattaa ottaa yhteyttä Instagramin puolella. Jos ei ole opiskelija, niin sitten muun muassa Sumud on palestiinalaisjärjestö Suomessa, jonka toimintaan kannattaa liittyä. Jos taas toimii akatemiassa, niin Tutkijat Palestiinan puolesta on mainio tapa. Ja yleisesti niin kun tuomalla näitä keskusteluita niissä toimintaympäristöissä, joissa itse on, oli ne sitten liitot, työpaikat, koulut, mitkä liekään, niin näkyvästi esillä. Se on se tärkein asia. Ajatus tänään oli, että ei ehkä olla viikonlopun yli, vaan tehdään näkyväksi meidän vaatimukset ja osoittaa meidän solidarisuus. Mutta vastaavia tapahtumia on ehdottomasti tulemassa myös tulevaisuudessa. Ollaan vappumarssissa, joka lähtee Hakaniemestä 11, niin ollaan mukana siellä blogissa ja kannetaan palestiinalippuja näkyvästi.